Hei kaikki vanhat ja uudet katsojat! Tänään on vihdoin ja viimein aika paljastaa tämä projekti, eli eräs hyvin iso asia mun elämässä, joka tulee myös isosti vaikuttamaan mun keppihevosyritykseen. Mä oon viime syksystä asti aina välillä maininnut, että luvassa on muutoksia ja että meillä on joku projekti meneillään. Lisäksi varsinkin silloin syksyllä, alkutalvesta ja nyt keväällä, niin mä oon viettänyt paljon aikaa tämän projektin parissa ja maininnut siitä myös videoilla. Eli me ostettiin talo. Ja mä tein siitä tällaisen pienen projektivideon, eli lähdetään nyt katsomaan tätä meidän projektia, eli siis taloremonttia, niin näette ja kuulette mun suunnitelmat ja miten tää sitten tulee vaikuttamaan mun kepparijuttuihin. Eli tällä videolla tuutte siis näkemään, että miltä tämä talo näytti alussa ja miltä se sitten näytti remontin jälkeen, kun päästiin sinne muuttamaan. Remontoiminen ja sisustaminen jatkuu vielä, jotta ei ole niin kuin mikään 100% valmis, mutta sen verran valmis, että päästiin nyt muuttamaan sinne. Ja niin kuin kaikki isoimmat jutut on saatu tehtyä. Tässä näette, kun me oltiin talolla heti oston jälkeen. Me oltiin käyty katsomassa sitä useamman kerran, kun siellä oli lähes kaikki edellisen omistajan tavarat edelleen. No, tässä suurin osa niistä on saatu entisten omistajien toimesta vietyä pois, mutta kuten huomaatte, niin vielä jotain on jäljellä. Sovittiin, että noita kaappeja ja hyllyjä jätetään meille. Ja niistä osa pääsikin sitten käyttöön ihan tänne talon sisälle. Tämä on tosiaan 1974 rakennettu talo, jossa asuinpinta-ala on noin 124, eli ihan reilun kokoinen. Tässä nyt miltä tämä näyttää alussa, niin joo, se tulee muuttumaan tästä aika paljon ulkonäöllisesti. Ja ihan myös joitain huoneita vähän tullaan muuttamaan. Vaikka tuolloin oli jo aika pimeätä, niin mä otin silti vähän jotain klippejä, että mitä muita rakennuksia tässä tontilla on. Niin talossa on tosiaan vesikiertolämmitys puulla, eli meillä on tällainen puuvarasto pannuhuoneen yhteydessä ja myös varastotila siinä, josta sitten pääsee tuohon talon ulko-ovelle. Sitten vielä pieni kurkkaus tänne ulkovarastoon. Se on tällainen hyvin latomainen, jonka perällä on sitten verstas. Se on aikaisemmin ollut lämmintila, mutta ei ole tällä hetkellä. Ja kuten näette, niin tuolla oli vielä melko paljon tavaraa, mutta sittemmin suurin osa on viety pois. Sitten 2. lokakuuta, vähän parempaa klippiä ja koitan selittää, mitä nämä huoneet on ja mitä niissä tulee olemaan. Aloitetaan mun työhuoneesta, jonka yhteydessä on tällainen aivan mahtava pieni varastohuone kepparitavaroille. Tämän oven ja oviaukon tilalle tulee seinä ja tästä seuraavasta huoneesta tulee sitten keittiö, joka on yhteydessä olohuoneeseen. Tuolla suunnassa on ulko-ovi, eli mun työhuone tulee olemaan tästä katsottuna oikealla. Kurkataan sitten tänne nykyiseen keittiöön, jossa on tällainen hyvin tyylikäs 70-luvun värikäs keittiö. Niin tästä tulee sitten Laurin huone. Sitten on olohuone, joka pysyy edelleen olohuoneena. Ja toi nurkkahuone tuolla tulee olemaan meidän makuuhuone. Sitten kävellään sitä käytävää vessan ja kylppärin ohi, niin täällä on vielä yksi huone. Tää oli niin sanottu metsästyshuone ja tää tulee olemaan sellainen vierashuone varmaankin. Meillä kahdella ei varmaan vielä ole tälle käyttöä. Mutta joo, asbestitarkastuksen jälkeen tässä nyt tutkitaan, että millainen homma toi lattiamaton irrotus tulee olemaan. Ja siitä sitten päästäänkin vähän tarkemmin remontoimaan tai oikeastaan ensin purkuvaiheeseen. Parin päivän päästä ehdittiin vähän käydä talolla illalla. Lauri koitti alkaa purkaa tätä keittiön kaappia ja mä sitten irrottelin seiniltä kaikkia verhotankoja ja niitä tuhansia nauloja ja ruuveja, mitä siellä seinillä oli. Joo, 4. lokakuuta. Tänään lämmitellään vähän taloa ja samalla mä nypin täältä nauloja ja ruuveja pois, joita on täällä seinillä ihan tuhansittain varmaan. Ja kuten ehkä äänestä kuulette, niin on pikkusen vielä kipeänä, mutta jotain kevyttä hommaa vähän tänään samalla kun lämmitellään taloa. Samalla voistelen sitten näitä joulupapereita, jotka tänne joihinkin hyllyihin on laitettu. Tässä tosiaan tulisi se mun varastohuone. Ja sitten kaikkea tällaisia tauluja ja koukkuja sun muit, mitä täällä seinillä vielä on, niin niitä poistellaan. Sori, tässä huoneessa ei ole valoja, mutta poistelin noita verhopidikkeitä. Verhorullaan tuolta, koska näissä seuraavana olisi sitten tapetin poistot. Täällä edistettiin sen verran, että mä sain noista kaikista hyllyistä tosiaan ne paperit irti. Sitten kaikki tällaiset ruuvit, naulakot sun muut irroteltua seiniltä. Joo, aloitimme purkamisen keittiön kaapista. Tai no, nykyinen keittiö. Keittiö varmaan siirretään joka tapauksessa. 8.10. aloitin sitten tapettiurakan, eli tapettien poiston, ja ensimmäisenä päivänä äiti oli siinä auttamassa. Me oltiin käyty jotain remonttijuttuja siinä katsomassa ja tultiin sitten tänne talolle. Nyt on keskiviikko 9. lokakuuta. Jälleen kerran täällä lämmittelemässä taloa.
Sain justiin tän syttymään hyvin. Ja toinen päivä poistelemassa tosiaan tapetteja tänään. Tää tulisi olemaan niin sanotusti mun työhuone. Niin eilen saatiin toinen pitkä seinä ja sitten niinku toi lyhyt seinä. Siitä poistettuu tapetit. Ja nyt mä sitten poistelen vähän tältä puolelta, missä on ikkuna. Ja sitten tältä seinältä aina tuohon peiliin asti. No niin, päivä 3 tapettien repimistä. Ja nyt mä tosiaan sitten lähden tätä huonetta, joka on niinku mun työhuonetta vastapäätä. Niin täältä poistelen tosiaan tapettia. Ja voi olla, että tää on nyt kivoin tapetti tähän mennessä. Tää lähtee siis ihan niinku tavallaan yhdessä kerroksessa, mutta se lähtee niin pienenä silppuna, että Tuolta voitte nähdä, miten pientä silppua tästä lähtee. No tosiaan on tuon seinänpätkän tuolta poistanut tapettia ja nyt sitten täällä on vielä tää yksi oiro, jonka aion tänään poistaa. Sitten jäisi vielä niinku tämä ikkunan sivu. Ja toi tosiaan nyt vielä toistaiseksi jätetään, kun voi olla, että toi seinä sitten niinku noi seinälyt vaihdetaan. Kuten näette, niin tästä tapetista jää aika paljon tänne tällaista hitulaa, mutta pääasiassa tää lähtee niinku ihan hyvin irti. Tämä kaappi, joka on keskellä huonetta, niin tää on tosiaan vanha asekaappi. Mä en tiedä, aikooko Lauri tälle jotain hyötykäyttöä keksiä. Ja sit tosiaan tää hyllykormaa tästä ja sit noi hyllyt jää, mutta en tiedä mihin huoneeseen. Maanantai 14. lokakuuta päivä 5 tapetin poistoa. Pidettiin tossa viikonlopputaukoa. Mulla oli sen verran kasaantunut tilauksia, että piti niitä tehdä. Mutta tänään sitten taas jatkuu. Tää on taas tällaista kivaa tapettia, että tää lähtee niin pienenä silppuna. Mutta pikkuhiljaa. Tiistai 15. lokakuuta. Ja tosiaan Lauri kävi tässä vähän eilen illalla myös. Aukastiin tosta toi seinä. Katsottiin vähän, että mitä se pitää sisällään. Eli toi seinä tosta varmaan poistuu, jos se keittiö tulee tonne. Ja sitten se jatkoi tässä vähän lattiamaton repimistä ja sitten poisteli noita lattialistoja. Joo, mäpä käyn tästä hommiin. Perjantai 18. päivä. Me tullaan huomenna vähän isommalla porukalla täältä kaatamaan puita ja sitten tekemään muita hommia. Ja Lauri on tällä hetkellä katolla. Se putsas katon. Sen pitää vielä rännit putsata. Olen tosiaan siirtynyt tänne nurkkahuoneeseen. Ja katsokaa tätä. Kattokaa miten iso pala. Herra jestas. Jotta jos me verrataan, että niin kuin tuolla olohuoneessa se lähti suunnilleen näin pienenä palana, ja tää lähtee nyt huomattavasti isompana, niin ai että ihanaa. Tää lähtee niin kuin tapetin kuuluisikin lähtee. Voi että. Tässä nyt vielä 6 asti jonkun verran raavin näitä tapetteja täältä pois, ja ootan tosiaan, että toi pannu tuolta sammuu. Ja sit sen jälkeen mä lähden postiin ja kauppaan. Mut joo, edistyy. Ja näytetään nyt sitten täältä vielä. Lauri tosiaan oli tässä hetken aikaa. Ja se sai tämän aikaiseksi. Eli tosiaan vähän edistytään seinänpurku. 19.10. Tässä näette tuon sotkun, minkä Lauri teki eilen. Eli katolta on nyt putsattu vuosien moskat. Tää oli ensimmäinen päivä, kun me kaadettiin puita, tai siis miehet, eli Lauri ja isä mun kaato. Minä ja äiti jatkettiin sitten tapettien parissa. Tässä on tosiaan 0,5 hehtaarin tonttia, tää on vähän niin kuin metsässä, eli tontilla ja pihassa on paljon puita. Kaadettiin niitä, jotka oli lahoja, vinoja, kieroja, tai muuten vaan vaarassa kaatua ja aivan liian lähellä taloa. Todennäköisesti tänä vuonna pitää kaataa lisää, mutta nyt ne pahimmat puut on ainakin pois. Pidin tuossa maanantai-taukoa, mulla oli selkä sen verran kipeä. Ja tapetin poisto jatkuu. Tarkoituksena poistaa nyt ainakin tästä seinästä. Joo, tänään on ihan varmaan niin pitkää päivää tee. Mutta kuitenkin jonkun verran. Ja mä en muista näytinkö, mä en varmaan näyttänyt lauantaina, kun tosiaan lopeteltiin täällä, mutta saatiin äidin kanssa tää huone niinku kokonaan valmiiksi. Ja tosiaan miehet sitten kaato puita tuolla, jotta tuosta läjästä pitäisi tehdä polttopuita sitten. Varmaan otetaan joku muu viikonloppu sitten, kun se taas kerkee. Ja keskiviikko 23. päivä. Taas yksi huone valmis. Ja nyt sitten onkin jäljellä enää tää yksi täällä kulmahuoneessa. Eli tämä. Mä jo siirtelin tuota hyllyä tosta pois edestä. Ja ajattelin, että otanpas nämä hyllyt tästä pois, mutta eipä sitten ollutkaan niin yksinkertaista. Tähän tarvii jako kautta kiintoavaimen. Ja ne on ainut, mitä meillä ei täällä tietenkään ole. Mut joo, siis tämä kaupunki tapetti vielä tästä yhdeltä pitkältä seinältä pois ja sitten on kaikki tapetit poistettu. Sitten on näitä lattiamattojen poistamista tästä
näemme esimerkin. Tänne on tosiaan muutamaan huoneeseen siis laitettu uudet lattiamatot, missä on noin niinku listat. Niin oikeastaan niinku tämän puolen huoneisiin, eli toi huone, keittiö ja sitten toi niinku makuuhuone tuolla, niin näihin on laitettu uusi lattiamatto. Jossain kohtaa vanhan päälle tietenkin, jotta joo, tästä pitää 2 kerrosta lattiamattoa repiä pois. Joo, siinä on semmonen urakka. Ja tosiaan täältä jonkun verran aloitettiin. Ja tässä kohtaa oli niinku suht helppoa, tää lähti hyvin irti. Mutta sitten kun tullaan tänne olohuoneen puolelle ja kun mennään tuota käytävää pidemmälle tänne, niin siinä kohtaa vähän jo tihkasee. Seuraavana päivänä sitten oltiinkin Laurin kanssa kahdestaan, poistettiin noi hyllyt tuolta ja toi viimeinen tapetti. Ja seinästä löytyi myös pieni yllätys, siitä sitten lisää pian. Täältä näytti päivän lopussa tapetit poistettu ja tällainen kaos saatiin aikaiseksi. Käytävällä nähtiin irroteltuja lattialistoja ja seinääkin jo vähän hajotettiin. Perjantai 25. Tänään mä ainakin koitan poistaa tätä lattiamattoa jonkun verran. En tänäänkään ihan hirveän kauan oo. Mun pitää mennä sit vaihtaan talvirenkaat kotiin. Mutta jonkun verran. Nämä oli onneksi tällaista tekstiilipohjaista lattiamattoa ja aika paksua, joten ne irtos melko helposti tuolta lattiasta. Toki toi kävi käsien ja selän päälle aika lailla, kun tätä joutui vetämään ihan voimalla. Mä oon saanut nyt kohta 3 huoneesta poistettua. Eli tästä sitten, tästä käytävältä ihan jonkun verran. Täällä on jo 2 täyttä jätesäkillistä lattiamattoa. Sitten täällä on tää toinen huone. Sitten täällä on vielä vähän kesken. Tässä oli tosiaan siis uusi lattiamatto laitettu tämän päälle. Tää ei ollut edes mitenkään kiinni, että se oli vaan niinku lattialistoilla täällä pysy tässä päällä. Mutta täällä alla on ihan tää, mitä tuolla niinku muuallakin on. Ja joo, täältä löytyi tällainen mysteerikohta. Mä en oo ihan varma, haluanko mä edes ottaa tätä pois täältä. Mutta liittyneen varmaan tähän. Selitetään tästä vähän tarkemmin. Tosiaan eilen poisteltiin tää tapetteja. Sitten kun mä pääsin tänne kohtaan, niin mä katsoin, että tässä oli teippi laitettu räijän päälle. Sitten mä lähdin poistamaan, niin joo, tää siis murenee koko seinä. Elikkä siis tää seinälevy tästä, mihin nyt vielä jätettiin tapettiin, niin se lähtee pois. Elikkä siitä ei sen enempää tarvitse tapettia poistaa. Ja näytän kohta toiselta puolelta, mutta tänne on siis mennyt todennäköisesti vettä. Tämä pätkä tässä varmaan liittynee jotenkin asiaan, mutta mennään tuolta kylpyhuoneen puolelta katsomaan sitten, että mikä homma. Tähän on laitettu siis tällainen joku metallipeltilevy tohon. Ja tässä on tosiaan suihku, niin se vesihän menee suoraan tänne seinän sisään. Olisin yllättynyt, jos täällä ei olisi yhtään tuollaista niin kuin yllätystä ollut missään seinissä ja kaikki olisi ollut hyvässä kunnossa, jotta tämä oli ihan odotettavissa. Mäpäs koitan tästä poistaa tämän lopun lattian ja katsoa, että mitä toi pitää sisällään tai allaan. No niin, nyt on tältä päivältä valmista. Ja siellä on ollut kosteutta, kuten vähän arveltiin. Etenkin tästä näkyy, missä oli niinku vanhaa mattoa, että se kosteus on tullut niinku tohon asti. Mut sit niinku näköjään mihin toi uusi matto on laitettu, niin silloin jotain jo tehty. Jotta ehkä se ei oo sen pahemmin muuta kuin tuossa seinässä sitten. Mut joo, pitää sitä tutkia. Ja siinä oli nyt tämä päivä. Lauantaina oltiin tosiaan taas kaatamassa puita ja saatiin tältä vuodelta nyt kaikki puut tosta kaadettua. Eli siis kaadettiin sellaisia niin kuin lahoja puita ja puita, jotka oli tässä niin kuin vaarallisesti talon lähellä, jotka vois sit kaatua talon päälle. Niin sellaiset niin kuin vaarallisimmat on nyt saatu kaadettua. Tiistai 29. päivä. Meitä oli täällä vähän enemmän tekemässä, niin tää käytävän lattiamatto on nyt niin kuin poistettu, jotta enää olisi sitten jäljellä toi olohuone tuolta ja sitten keittiö ja toi yksi makuuhuone tuolta. Näissä on tosiaan tää laminaatti, niin se ei ole ihan niin helppo poistaa, mitä vaan toi muovimatto tai tekstiilimatto, jot niin kuin nää nyt jää sitten myöhemmälle. Mutta tänään olisi tarkoitus ensin tyhjätä tää olohuone tästä ja sitten repittää lattiamatto täältä pois. Ja äiti poisti täältä nämä hyllyt. Eli kun nämä seinät kuitenkin pitää maalata, niin irrotettiin noi hyllyt ja kiskot. Ja sitten tosiaan täällä on vielä tää lattiamatto. Eli jos toi olohuone on suht helppo, niin mä ehdin vielä tämänkin täältä tänään poistaa. Mutta sitten olisi niin kuin noi muovimatot poistettu. Tai no tuolla laminaattien alla vielä
keittiössä ja tuolla siis, niin siellä on muovimatto laminaatin alla. No niin, kello on vasta vajaa 3 ja mä sain vihdoin kaikki lattiamatot pois täältä. Ja näytetään nyt tuolta toi olohuonekin. Tosiaan lattialistat oli vielä irrottamatta tuosta varastosta, että mulla meni sen kanssa sen takia vähän kauemman. Mutta tässä olisi sitten olohuone. Elikkä ihan hyvin lähti irti noi loput lattiamatot täältä. Nyt on viimeisetkin verhotangut saatu poistettua. Ja sitten alkaa multa pikkuhiljaa loppumaan homma. Kyllä vielä varmaan pariksi päiväksi on. Tuolla on tällaisia myös ruuveja poisteltavana, sitten näitä saranoita näistä kaikista kaapeista. Ja no täällä on aika hämärää, kun ei ole valoa, mutta täällä on tällainen vanha lukollinen kaappi. Pitää katsoa, jos mä saisin, se näyttää olevan ruuveella kiinni sen. Ja sitten täällä on vielä tanko, joka pitää ruuvata irti saranoita, jotta niihin saa sellaisen vajaa 1 päivän menemään. Ja sitten, mihin nyt ainakin menee 1 päivä on, että pitäisi nämä tapetin jämät täältä seinästä vielä poistaa. Tuolta niinku patteriputken takaa pitää vielä yrittää vähän paremmin poistaa ja sitten tästä patterin ympäristöstä. Nämä patterit varmaan pitää irrottaa, koska no, tätä tapettia ei saa täältä patterin takaa pois. Ja sitten uudestaan maalattua sieltä, jos noita pattereita ei irrota. No niin, maanantai 4. marraskuuta. En muista, koska olen viimeksi kuvannut. Perjantaina oltiin sitten Laurin kanssa 2. Ja se koitti vielä purkaa näitä seiniä jonkun verran. Esimerkiksi tuolla nurkassa, niin siellä on patteriputket menee seinän läpi, niin siihen tarvitsisi sahan. Meillä ei sellaista vielä ollut. Ja sitten kannettiin tosiaan tavaraa tonne autotalliin täältä. Ja muitakin juttuja tällaisia tehtiin. Nyt sitten Lauri on ollut tänään valmistautumassa viemärin tekemiseen. Uusi keittiö tulisi tänne, niin sinne pitää sitten viemäri vetää tästä lattian läpi. Ja mä oon yrittänyt näitä kaappeja jonkun verran purkaa. Se ei oikein suju multa. Mä saan niinku noita tällaisia pieniä puuosia tuolta irti. Mutta joo, ne on aika kovaa tekoa noi kaapit. Ja tänään sitten aloittelin putsaamaan näitä seiniä. Putsaan niitä viimeisiä tapetin palasia pois täältä. 6. marraskuuta. Ollaan isän kanssa täällä taas pilkkomassa noita loppuja puita. Pojat kävit huomassa keittiön ja avaamassa tuon riskiseinän. Kuten tiedettiin, niin sinne oli päässyt kosteutta, eli se pitää korjata. Sitten tästä on lähtenyt sen 1 huoneen ja olohuoneen välinen seinä ja sitten 1 levynpätkä tästä käytävältä pois. Ja tuonne sitten tulee meidän uusi keittiö. Seuraavaksi hypätään sitten jo joulukuun puolelle, eli 12. joulukuuta. Kuten huomataan, niin kaos eli purkaminen alkaa lisääntymään. Ja Lauri on tehnyt vesiputket ja viemärin uuteen keittiöön, tiskialtaalle ja tiskikoneelle. Rojoo kaikkialla, mutta pikkuhiljaa edistyy. Sen jälkeen mä en käynytkään lähes kuukauteen talolla, koska siellä ei ollut mulle mitään tekemistä, vaan näille vahvemmille mieshenkilöille sitten purkuhommia. Seuraavan kerran otinkin videota vasta 7. helmikuuta ja tältä siellä silloin näytti. Sähkömiehiä ja putkimies on tässä kohtaa käynyt ja vessasta on alettu purkamaan laattoja. Tai oikeastaan ne tippu sieltä seinältä, kun lavuaarin otti pois. Seinä oli sen verran kuprulla. Sitten tässä on uusia seinärakenteita syntymässä tuohon keittiöön ja tähän vanhan oven kohtaan, mistä pääsi ennen tonne varastoon, niin tulee sitten seinä. Saatiin muuten ne laminaatit tai parketti tai mitä nyt ikinä olikaan poistettua. Ja sitten täältä makuuhuoneesta vielä paljastuu muovimatto sen alta. Ei muuta kuin poistetaan se. Se oli tällaista samaa hyvää muovimattoa, niin se lähti tosi helposti. Mutta tilanne oli ihan toinen tuossa keittiössä. Se piti loppujen lopuksi hioa sieltä se muovimatto pois. 4. maaliskuuta naulakoiden poistelua. Sitten vein nää jo irrotetut laatat täältä vessasta pois. Ei kyllä paljon mitään näy, mutta poistelen myös lattialaattaa tuolta. Viimeksi tosiaan saatiin noi parketit pois näistä huoneista. Joo, että täällä on nyt tää kiva muovimatto vielä. Se on siellä niin lujassa, että pitää vähän miettiä, miten sen saa sieltä irti. Tää on tosiaan ihan erilaista muovimattoa kuin mitä noin muut oli. Ja tää on tällainen tosi ohut, niin se vaan lähtee tällaisena pieninä palasina sitten täältä. Tulin tänne takapihalle ja katsoin, että tästä ehkä voisi olla potentiaalia saada sellainen suht tasainen alue. Ja tiedättekö, ratsastusalue kepeävaselle. Joo, sellainen idea tässä. Täällä siis on tosi epätasaista, mä en tiedä näettekö, mutta täällä on siis tällaisia kuoppia. Täältä näette ehkä vähän paremmin.
ei tosiaankaan tasaista maastoa. Ja sitten täällä on siis tällaisia random kiviä. Kivi, kanto. Niin tällaiset pitäisi tasata täältä ja hävittää toi puska. Niin tästä saa oikeastaan ihan kivankin kokoisen alueen verrattuna siihen, mitä mulla esimerkiksi on aikaisemmin ollut. Sitten täällä on tämä meidän leikkimökki. Tai mikä nyt on ollutkaan. Tää on tosiaan siis ihan kylmä tila. Mulla ottaa pää melkein kattoon. Aha, onpas kiva hylly. Ja siis tossa alla on siis maakellari. Ja toi on varmaan aika homeessa tosta. Tuolla näkyy hometta. Täällä ei nyt ihan freesemmältä haise tai mitään. Mutta joku tila. En usko, että itselle teen köppäritallia. Mutta joku tila, jossa leiriläiset vois vaikka pitää köppäreitä sitten. Ja hyvä, kun puhun jo jostain leiriläisistä. Mä en ole edes paljastanut, että mitä suunnitelmia tänne on. Mutta tästä pikkuhiljaa lähtee avautumaan. Tossa on sitten tollanen isompi latovaja. Ja täällä on tämä maakellari, joka on varmaan aivan täysin homeessa. Joo, en tiedä mitä hän tollekin tähän. Tässä vielä näette vähän enemmän tätä etupihaa. Mä olin melko epävarma, että näytänkö mä itse tätä taloa tai pihaa hirveästi ulkoapäin tietyistä syistä. Mutta nyt kun meillä on valvontakamerat, niin mä voin vähän turvallisemmin näyttää. Ei tarvi huolehtia, että tänne tulisi joku henkilö tekemään tihutöitä tai varastamaan jotain. Ja talon väri tulee muuttumaan, en tiedä vielä tänä vuonna vai meneekö sitten vasta ensi vuoteen. Mutta nyt on tällainen todella tyylikäs vihreä. Sitten vielä nopea vilkaisu, miltä sisällä näyttää tällä hetkellä. 9. maaliskuuta edeltävänä päivänä olin saanut itse poistettua vessasta lattialaatat, mutta sitten pyysin isän apuun seuraavalle päivälle noiden kylppäri- ja saunan laattojen kanssa. Ne ei ollutkaan ihan niin helppo homma, kuten ehkä näistä työkaluista voitte päätellä. 24. maaliskuuta. Tää ei ole nyt tuolta talolta, mutta Laurin isä oli hankkinut räystäslaudat kattoremonttia varten ja ne piti sitten maalata valkoiseksi. Kaikki, olikohan niitä yli 100 kappaletta, joten siinä oli meille parin päivän urakka. Näistä tosiaan tarvii onneksi maalata vain yksi puoli, koska toi alapuoli ei sitten tule sieltä näkyviin. Eli siis räystäslaudat on noi valkoiset laudat, jotka on tuolla, räystäinen reunassa katolla, noi valkoiset laudat näette tossa. Tässä näette värimaailman, mikä tulee uuteen keittiöön, ja keittiösuunnitelmaa me alettiin tehdä jo heti loppusyksystä. Maaliskuusta lähtien meillä on ollut yksi remonttimies talolla, joka on valmistellut kylpyhuoneen, saunan ja vessan laatotusta ja tehnyt myös muuta ajan salliessa. Ihan maaliskuun lopussa me oltiin hiomassa nuo lattiat, joka olikin odotettua nopeampi homma, koska ei niissä oikeastaan ollut paljon kuin arvaa ja liimaa, mitä noista vanhoista lattiamatoista oli jäänyt. Huhtikuun toisella viikolla aloitettiin sitten kattoremontti, eli tässä talossa ei ollut katossa ollenkaan aluskatetta, vaan suoraan pelti. Aluskatehan on todella tärkeä katossa, koska jos pellissä on pienikin reikä, jos vaikka se naulo tai ruuvi, millä se on kiinni, niin nousee sieltä ajan saatossa ylös, niin siitä kolosta pääsee suoraan kosteutta läpi, kuten nyt keittiön katosta nähtiin. Aluskateet tosiaan estää tämän ja tekee katosta vesitiiviin. Sillä välin kun muut teki kattoa, koska mustahan ei ole siinä mitään hyötyä, niin mä aloin hiomaan noita kaikkia karmeja, eli oven ja ikkunan karmeja, jotka on tollasella tosi ihanalla tummanvihreällä maalilla menty. Niissä on siis ihan tosi paksu maalikerros, niin niissä on melkoisesti hommaa hiomista. Ja sitten myös kaikki seinät piti hioa, ja sen jälkeen tietysti putsata, pyyhkiä ennen kuin pystyy lähteä maalaamaan. Tässä näette vähän kylpyhuonetta, eli siellä on alettu seinälaattoja laittamaan paikoilleen. Ja vessasta puuttuu vielä laatat. Sinne tulee vain lattian laatat. Ja joo, tässä näette vähän, että miten paljon tätä maalia ja maalipölyä lähtee noista karmeista. Sisäkattoja ei ollut tässä kohtaa vielä alettu laittamaan, mutta oli tehty noin rimotukset sinne valmiiksi. Ja no, otetaan tästä nyt tällainen pieni yleiskatsaus. Täältä näyttää keittiön nurkka ja sitten tässä on vähän käytävää. Joo, mä taisin hiomista tehdä hyvä, että varmaan viikon verran ainakin. Se, mihin mä eniten keskityin, oli nimenomaan noi karmit ja tuuletusluukut, koska ne piti mennä tuolla niin kuin käsityökalulla.
että niitä ei oikeastaan pystynyt sillä koneella menemään, niin sitä hommaa tein siinä varmaan sen viikon verran, ainakin useamman päivän, ennen kuin päästään siihen pisteeseen, että pystytään ehkä vähän jo maalaamista ajattelemaan. Maanantai 14. huhtikuuta. Viime viikolla tosiaan tehtiin toi katto. Ja nyt sitten tällä viikolla odotellaan, että saadaan sitten pellit tuohon kattoon, että saadaan viimeisteltyä se. Ja sitten tällä sisällä on edistynyt jonkun verran. Elikkä mä oon näitä ikkuna- ja ovenkarmia täällä hionut. Eli näissä on siis tällainen ihan tosi paksu vihreä maalikerros. Tästä ehkä vähän voitte hahmottaa, että miten paksu se on. Mulla on kädet ja kaikki niin kuin ihan vihreänä. Ja sitten täältä on nyt seinät hiottu ainakin kerran, jos ei jopa 2. Ja sitten kaikki nämä niin kuin reijät tällaiset on pakkeloitu. Tänään nyt vielä laitettiin ilmeisesti viimeiset kerrokset pakkelia. Eli näihin uusiin kyprokkiseiniin, tai siis seinälevyihin. Mä oon nyt kohta puolessa välissä niin kuin toista kierrosta näitä karmeja. Että mä oon niin kuin kerran jo nämä mennyt. Ja tää kylpyhuone, siellä on nyt vesieriste justiin laitettu, niin en voi sen enempää näyttää muuta kuin tästä ovelta. Niin täällä on seinät silleen, saumat on vielä tekemättä. Ja sitten tonne alareunaan tulee vielä se 1 kerros noita laattoja ja sitten tietysti toi lattialaatta, jota meillä on täällä. Todennäköisesti tulee sitten sinne. Niin sitä nyt tällä viikolla. Ja sitten tosta nyt nähdään, niin toi seinä on pakkeloitu. Se pitää vielä kerran hioa, jotta sitten päästään maalaamaan jossain kohtaa, kun saa nämä karmit vielä toisen kerran. Tästä nyt ehkä vähän paremmin voitte nähdä, eli nämä on kertaalleen hiottu nämä karmit. Täällä on tällaisia vähän epätasaisuuksia, ne pitäisi saada silleen niin kuin suht tasaiseksi, että sen saa sitten hyvin maalattua. Mutta tällaista hiomahommaa lähinnä ja sitten ehkä päästään jo maalaamaan viikonloppuna. On tosin pääsiäinen, mutta katsotaan. Ja tähän mun työhuoneeseen ja varastoon jää nämä vanhat kattolevyt ja sitten niin kuin tonne päämakuuhuoneeseen, joka on tuolla toi perällä oleva, mutta sitten nämä muut niin vaihdetaan. Meillä on täällä jo odottamassa, eli tämän näköistä. Joo, homma riittää. Tässä nyt niin kuin pari viikkoa oikeasti niin kuin aika loppuu. Mulla on taas tulee niin kuin normimäärä tilauksia ja oikeastaan nyt on niin kuin enemmän hevostilauksia kuin yleensä. Ja sitten niin kuin tuli varustetilauksiakin tuossa viime viikolla ihan hirveä määrä. Niin vähän niin kuin aika loppuu. Torstai 17. huhtikuuta. Sahalin tässä vähän lisää keppejä keppihoselle. Pitää vielä hion noi päät. Mutta tänään mä nyt olin vielä vähän... Piti muutamia kohtia vielä pakkeloida täältä seinistä, eli kaikkia näitä niin kuin naulanreikiä. Ja sitten mä kertaalleen jo putsasin nämä seinät maalipesulla, koska huomenna pitkänä perjantaina olisi tarkoitus tulla tänne aloittelemaan maalaamista. Kaikki muut on niin kuin silleen meni nyt hioen vielä, paitsi sitten tämä huone ja sitten tämä mun työhuone ja varasto. Käsissä ei niin kuin enää yksinkertaisesti vaan riitä voima tuohon hiomiseen. Niin kuin yhtä tyhjän kanssa yrittää sitä nyt hinkata sieltä. Mutta eiköhän me huomenna saada jonkun verran täällä aloiteltua. Ja taas näkevinpäät ja sitten mä pääsin lähteen kotiin. Pitkä perjantai 18. huhtikuuta oltiin tänään äidin kanssa ensimmäinen päivä maalaamassa. Aloitettiin nyt täältä päästä, jonka pitää tosiaan tämä katto uusia ja sitten keittiö on tulossa ensi viikolla, niin aloitettiin täältä. Mutta mä menin niin kuin, no näistä huoneista niin kuin nämä ovenkarmit ensimmäisen kerran ja sitten kaikista huoneista noin ikkunankarmit. Ja joo, kuten näette, niin se tarvii aika monta kerrosta. Tässä on nyt vaan niin kuin, ensimmäinen pohjamaalikerros, samoin kuin sitten täällä seinillä. Tämä tällainen niin kuin persikan värinen seinä, tää niin kuin silleen suht hyvin peittyy jo tuolla yhdellä pohjamaalikerroksella, mutta sitten tästä tää violetin ihan selkeästi näkee, että sieltä näkyy violetti läpi. Niin todennäköisesti mennään vielä sitten kaikki seinät uudestaan tuolla pohjamaalilla. Ja tosiaan tonne tulee se keittiö sitten, niin sitä varten nyt lähdettiin tästä maalaamaan. Ja tohon asti äiti pääsi maalaten. Tästä sitten jatkuu huomenna varmaan toi pätkä. Huomenna on siis pääsiäinen, mutta mä ainakin itse ajattelin tulla trulleja karkuun tänne heti aamusta. Varmaan mennä noi karmit sitten uudemman kerran. Ja äiti sanoi myös tulevansa jossain kohtaa. Tohon tulee siis jääkaappi. Niin sen tausta ajateltiin ja sitten toi niinku sivu mennä ainakin kerran niinku pohjamaalilla, jotta se ei sieltä niinku hirveämmin sitten
jos tuohon jää joku pieni rako niin kuin tuon seinän ja jääkaapin väliin, niin sieltä ei sitten niin kuin näy toi ruskea levy. Ja sitten varmaan toi pätkä tosta maalataan ja sitten lähdetään tätä seinää tästä. Ja tää huone, tänne tosiaan jää nämä kattolevyt, niin tällä ei ole mikään kiire. Mutta tosiaan käytävä tästä sitten seuraavaksi ja myös tämä vanha keittiö täältä. Täällä pitää nämä kattolevyt vaihtaa. Tai siis laittaa uudet. Sitten on prioriteettina myös tämä huone, koska tänne tulee myös uudet levyt. Mutta kuten näette, niin siellä on vielä melko paljon tavaraa ja näitä seiniä ei ollut vielä niin kuin hiottu ja pakkeloitu loppuun, niin se on sitten varmaan ensi viikon homma. Täälläkin meni tosiaan noi ikkunankarmet, ovenkarmit on vielä täältä päin menemättä. Jotta sillä ei jotenkin heti paljon niin kuin valoisamman oloinen tää talo, kun laitettiin toi valkoinen maali tonne. Onhan toi violetti, tumma violetti tossa aika tolleen niin kuin pimeä väriltään, niin tuolla heti niin kuin onpas valoisaa ja tossa on nyt tällainen kauhean pimeä nurkka. Mä lähden tästä nyt kotiin tekemään kipparitöitä ja huomenna sitten jatkuu. Perjantai 2. toukokuuta. Maalaushomma on edistynyt. Mä oon nyt melkein ollut pari viikkoa joka päivä täällä maalaamassa. No, täällä on nyt pimeätä, niitä ette paljon näe, mutta niin kun nää, mihin uusitaan toi katto, niin ollaan menty vähintään 2 kertaa pohjamaalilla. Ja sitten ollaan myös menty tää olohuone ja nyt sitten toi nurkkahuone, minkä mä tuolta näytin, ja tämä huone niin kun kertaalleen tuolla pintamaalilla, jotta ne pitää vielä mennä 1 kerran ja sitten ne pitäisi olla valmiit. Ja sitten tää käytävä tästä vielä. Niin sitten päästään laittamaan tuota kattoa. Huomenna tullaan laittamaan, tai siis miehet tulee laittamaan pellit vihdoin katolle. Ja tossa on meidän kattopellit, kyllä tämä paketti tässä. Tuntuu, että tossa on niinku ihan hirveän vähän, jotta ei tonne voi koko talon pellit mahtua, mutta ilmeisesti sinne mahtuu. Tällaista minä lähden tästä navetalle. Maanantai 12. toukokuuta. Tänään alettiin laittaa noita laminaatteja tänne olohuoneeseen. Keittiö tulee ylihuomenna. No, mä oon saanut maalattua noi kaikki, mihin kattoa tosiaan uusitaan ja sitä on laitettu paikalleen jo. Sitten tämä huone ja sitten toi mun työhuone tuolta, niin noi patterin seinustat mä oon nyt maalannut ja maalaan tänään varmaan viimeisen kerran. Niin saadaan sitten tosiaan patterit sinne paikalle, niin on patterin taustakin maalattu. Sitten varmaan siirryn tuohon mun varastohuoneeseen. Ja joo, tänään vähän käytiin ostelemassa vessanpönttö. Sitten tuli allaskaappi, saunan ovi, liesituuletin peilikaappi, vähän tällaista kaikenlaista. Keskiviikko 14. toukokuuta. Mä menin nyt loputkin seinät tästä päämakuuhuoneesta, eli ne on nyt kerran pohjamaalilla vedetty. Laminaatteja on vähän saatu enemmän laitettua tänään tuonne käytävään. Ja tänään tuli myös keittiö, jota alettiin laittamaan paikalleen. Elikkä tuon näköinen siitä tulee. Ja mitäs muuta? Sitten varastohuoneen maalasin toisen kerran tänään. Mennäänpä sinne katsomaan. Elikkä täällä. Tämä on nyt 2 kertaa maalattu. Seuraavaksi vaan sitten pintamaalia tänne huomenna. Ja sitten on tämä kaaoshuone tässä vielä, mihin ei ole koskettu sen enempää, koska tässä on kaikki tavara. Ainakaan ennen kuin nuo patterit laitetaan paikoille, niin näitä ei niin kuin kannata, tiedäkö, siirrellä huoneesta toiseen, vaan yhdellä kertaa sitten. 16. toukokuun perjantai. Täällä on näitä laminaatteja laitettu. Tänään tehtiin niin kuin tämä huone about valmiiksi. Katto myös. Tuonne nurkkaan tulee vielä joku kotelo noille putkille sitten. Suihkukin asennettu. Kaikki menee ihan hyvin, mutta tulin tänne vessaan ja avasin tämän kaapin. Ja sille hetkinen. Joo. Tämähän on teräskaappi. Tämä piti olla MDF-kaappi, eli siis sellaista siis puulevymateriaalia. Ja tämä ei tosiaankaan ole. Se on teräskaappi. Ja tuotantovaramalla, mitä mä hain, niin siellä sivulla siis lukee, että MDF, ja mitä myyjä mulle sanoi, kun mä vielä varmistin, että olihan se MDF. Niin kyllä on. No, ei kyllä ole. Tuo on terästä. Mutta joo, se on nyt siellä putket sun muut asennettu. Niin joo. Olkoon nyt sitten. Pitää soitella kyseiseen firmaan, että mikäs homma. Valikoimasta ei edes löytynyt tuon merkkistä tuotetta, joka olisi terästä. Niin pitää sitä sitten alkaa maanantaina selvittelemään, koska minä en teräskaapista halua maksaa sen puukaapin hintaa, jos
ne nyt on laskuttanut multa sen puukaapin hinnan. Sillä vaan. Tänne kattoa vielä jonkun verran pitää laittaa. Muuten on katot niin kuin paikoillaan. Täältä maalattiin ekan kerran nyt tämä katto. Tai siis ensimmäisen ja viimeisen kerran. Tai se 2 kerrosta mennään. Ja kuten nyt näette, niin täällä on vasta 1 kerros pohjamaalia. Mutta mä koitan tähän nyt vielä tänään, jos suinkin jaksan ja pystyn, niin vetää toisen kerroksen tätä pohjamaalia. Jos se vaan riittää. Se on taas nimittäin lopussa. Hyvä, kun niinku maalimyyjä arvioi ihan todella väärin ton maalimäärän. Jotta 10 litraa noin riittää. Voi olla, että vähän joutuu hakemaan lisää. Me ollaan nyt käytetty mitä? 25 litraa pohjamaalia ja pitää hakea lisää. Jotta pikkusen nyt meni alakanttiin. Joo. Täälläkin on lattia ja tuohon niinku jääkaapin alle tulee, mutta noiden muiden kaappien alle ei tietenkään tule. Siihen tulee sitten se koristelevy eteen. Keskiviikko 21. toukokuuta. Mä oon täällä nyt ekaa ovea maalannut tätä mun parasta ovea. Eli ne on ton värisiä ne ovet ja tässä on nyt 2 kerrosta pohjamaalia vasta tällä puolella. Jotta sitä nyt vielä näkyy läpi tuo vihreä väri, mutta ihan hyvä jo. Sitten tässä kaapissa niin nämä yläjutskat, nämä oli puuväriset, niin mä menin ne. Ja sitten tämä kaappi, jossa on liukuovet, niin mikäli vain toi kaappi mahtuu siitä oviaukosta sinne mun varastoon, niin ne tulisi sitten sinne. Ja sitten sisällä näyttää tältä. Eli tästä eteisestä nyt puuttuu vielä pintamaali. Ja laminaatteja puuttuu, muistaakseni nyt enää toi pätkä tosta. Tavarat on siirretty tonne huoneeseen. Kuten näette, niin täällä on nyt listoja. Kappas ja kotelokin on paikallaan. Eli kattolistat. Sitten on noi jalkalistat ja nämä kynnyslistat suurimmassa osassa paikoista. Tää on tosiaan vielä vähän kesken. Nyt toi yksi työmies on täällä maalannut vähän, jotta mä en oo yksin joutunut maalaamaan, niin maalas tässä kokeeksi parit näitä tuuletusluukun ovia. Ja varasto näyttää tältä. Sieltä nyt vielä listat näyttää puuttuvan. Takatto on maalattu. Ja no, täällä ei oo tapahtunut mitään. Vessassakaan ei kai ole tapahtunut mitään. Tänne on tullut lattia ja katto loppuun. Tossa on toi ulko-ovi, sekin pitäisi saada raahattua johonkin maalattavaksi. Ja täällä on tällainen. Patteriputket sain nämäkin nyt kun on kiinni tuolla niin maalattua viimeisen kerran. Keittiössä nyt ei ole tapahtunut mitään. Huomenna pitäisi tulla jääkaappi ja astianpesukone, niin saadaan ne sitten paikoilleen ja muutenkin niin keittiö enemmän loppuun. Seuraava päivä. Tänään tuli jääkaappi ja astianpesukone. Ja täällä on hommat edistynyt. Laittaneet tänään kaikkia noita listoja. Kattolistoja myös. Ja niinku huoneet rupesi näyttämään aika valmiilta. Vessan kynnystäkin ruvettiin siihen laittamaan. Täällä on saatu tosiaan kaikki nyt maalattua ilmeisesti viimeisen kerran. Käytiin tänään hakemassa vähän tarvikkeita, verhotankoja tai kiskoja ja sitten hyllyt, jotka tulee niinku tähän seinälle. Ja sitten toi pitkä levy tuolla, niin se tulisi tähän niinku pöydäksi, eli samanlainen mikä tässä on ollut. Mulla jatkuu toi ovien maalaaminen tuolla ulkovarastossa. Perjantaina varastohuone alkaa näyttää varastohuoneelta. Tuohon tuli noin hyllyt. Ja tässä on sitten tämä pöytätasu. Tähän tuli tällainen muovisuoja, koska tuolla on tosiaan alla toi patteri. Tässä oli ennen tosiaan umpinainen pöytälevy. Ja ton patterin pitäisi niin kun, lämmittää tätä ikkunaa, jotta tänne ei kerry kosteutta. Niin kuin näette, se on nyt tosi märkä. Ja tää ikkuna menee sitten ensimmäisenä vaihtoon. Niin tästä nyt sitten pääsee tuo patterin lämmin ilma läpitte. Niin sen takia siinä on tollanen. Ja tosiaan toin jo ensimmäisiä laatikoita tässä tullessani tänne. Mohairlangat ja tuolla oli velboa ja karvakankaita muistaakseni. Ja Lauri toi yhden pöydän, jonka se osti joltain kirpparilta. Lauantaina tuotiin nyt ihan pakettiautolla ensimmäinen muuttokuorma. Tosiaan sähkömiestä odotetaan vielä. Se pitäisi tulla alkuviikosta. Siltä tosiaan on sähkötyöt täällä vielä kesken. Muuten periaatteessa voitaisiin jo nyt muuttaa, mutta sähkömiestä odotellessa. Ja tää huone oli tyhjänä nyt, niin tuotiin suurin osa tavaroista tonne. Ja täällä mä maalaan tätä yhtä ovea vielä. Sitä piti vähän korjailla, pakkeloida.
niin ei sit lähdetty kantamaan sitä tonne ulkovarastoon. Ja tuolla on kans tuolit ja sohvapöytä jo. Mä oon tosiaan näitä ovia tässä maalaillut. Viimeisiä pintamaalikerroksia. Seuraava päivä tiistai ja ollaan muutettu tänne. Otetaan tästä nyt ihan pieni läpikävely, että miltä täällä näyttää. Eli tässä on mun varasto. Tässä nyt pikkuhiljaa on purettu noita tavaroita, mutta ei ole niinku silleen hirveästi vielä järjestetty. Työhuone näyttää tältä. Noi juskat tuolta tietysti laitetaan muualle, mutta tietokone on paikallaan. Tuohon tulisi työpöytä. Sitten toi huone on ihan täynnä niinku remonttitavaraa vielä. Ja kylpyhuoneessa on pesukone ja kissojen jutut. Kissojen nurkkaus tulee joko olemaan tossa tai sitten tässä, mutta tässä on vielä tällainen iso roskis. Naulakko tuli tohon. No kurkataan tänne vessaan nyt. Sitten tuli tämän näköinen ja tosiaan levennettiin sitä pikkusen, että ennen se niin kuin loppui tähän. Ja se oli sellainen tosi kapea, mutta nyt siinä on paljon enemmän tilaa. Tällainen ihan perus. Ja tuolla on Laurin huone, se on ihan kesken, se on täynnä tavaraa tällä hetkellä. Ja Lissukissa, Santtukin on täällä. Niillä oli ihan kamala matka tänne, 15-20 kilometriä. Täällä on makuuhuone. Ja sänky on jo paikallaan, lamppu, matto ja sitten siellä on vielä tavarat miten sattuu. Huomenna pitäisi tulla vaatekaappi. Olohuone näyttää tältä. Keittiö. Kissan kiipeilypuu, toi isompi tuli tohon nyt keskelle. Jotta tällainen yleiskatsaus. Katsotaan sitten vähän paremmin, kun ollaan saatu järjesteltyä vähän lisää. Kurkataan nyt vielä. Aloin tosiaan eilen järjestää jo pikkuisen tavarat paikoilleen, eli omat hevoset pääsi tänne kaappiin. Tuosta tangosta roikkuu mun omien hevosten varusteet ja sitten myyntivarusteet. Mutta niin kuin muuten en ihan hirveästi ole vielä järjestänyt, koska tänään tulisi tilaus, jossa sitten tulee tälle seinälle hylly. Ja mä haluan siihen laittaa todennäköisesti kankaat ja langat, niin en sit oo alkanut niitä nyt vielä sen paremmin järjestämään, mutta ehkä tänä iltana. No joo, alun perin oli tarkoitus, että mä näyttäisin niin kuin valmiin työhuoneen ja varastohuoneen jo tällä videolla, mutta meidän IKEA-tilaus on myöhässä jo useamman päivän ja siellä siis tulisi tonne mun varastohuoneeseen se hylly, niin joo, mä en oikeastaan voi järjestää mun tavaroita sen enempää ennen kuin mä saan sen hyllyn sieltä. Ja mun pitää nyt saada tää video editoitua loppuun ja sitten alkaa tekstittään, koska tää pitäisi julkaista ensi viikolla. Niin mä en voi enää alkaa odottelemaan, että se hylly sieltä vihdoin saapuu. Tuonne kaappiinkin vaan tavarat on nyt niin kuin heitetty, koska mä tarvin pari pahvilaatikkoa tilauskepareiden lähettämiseen. Tällainen taloprojekti. Mä teen sitten ihan erillisen videon nyt, missä mä järjestän mun työhuoneen ja tämän varaston sitten kunhan vain saa sen hyllyn sieltä. Joo, tosiaan tällainen varjeltu salaisuus tämän projekti nyt oli. Mä oon joitain arvailuja saanut, että mikä mahdollisesti tämä projekti voisi olla, ja tähän mennessä kukaan ei ollut arvannut, että se olisi talo. Joku oli arvannut, että mä olisin vuokraamassa erillisen niin kun, toimiston tai tällaisen työtilan, jotta se olisi niin kun lähin arvaus. Otetaan tästä nyt vielä taustalle pieni läpikävely tästä talosta, että miltä tällä hetkellä näyttää. Meiltä nyt tosiaan pääasiassa puuttuu se vaatekaappi, niin makuuhuoneessa on hirveä kaos tällä hetkellä, ja sitten tosiaan tuolta mun varastohuoneesta se hyllykkö. Ja se syy, minkä takia ei olla vieläkään pystytty järjestämään näitä tavaroita, vaikka on jo mennyt monta päivää siitä, kun muutettiin. Iso kiitos, jos jaksoit katsoa koko videon. Jättäkää kommentteja. Jos vaikka teille tulee jotain ideoita, miten mun pitäisi järjestää mun varasto tai työhuone, ja tuleeko teille jotain säilytysratkaisuja mieleen tai jotain muuta, niin kommentoikaa, tykätkää videosta ja tilatkaa mun kanava. Sitten ei muuta kuin ensi viikkoon. Moikka!